Minä olen Noona Pölkki ja tänään esittelen teille 2 BVG Housingin suunnittelemaa ja toteuttamaa kaksiota. Alue on mitä mainioin. Tien toiselta puolelta löytyy kauppa, lentoasemalle on vain reilu 10 minuutin matka ja juna-asemallekin on vain kävelymatka. Tikkurila on alueena erittäin kysytty ja sen takia suuressa kasvussa. Seuraavaksi esittelen teille asunnot. Nyt ollaan ylimmän kerroksen vaaleasävyisessä asunnossa. Molemmat asunnothan ovat pohjiltaan samanlaisia ja molemmissa on neliöitä se 47 neliötä. Alkuperäinen lautalattia on kunnostettu ja kaikki kalusteet on tehty mittatilaustyönä. Kylpyhuoneeseen on käytetty mikrosementtiä, joka on tällä hetkellä erittäin suosittu materiaali. Nyt olemme kakkoskerroksen asunnossa. Tähän asuntoon on käytetty enemmän tummia sävyjä, joka luo tyylikkään tunnelman asuntoon. Myös biotakka luo tunnelmaa iltojen hämärtyessä. Makuuhuoneen rullaverho ei ole mikä tahansa verho, vaan alas asetettuna siihen voi heijastaa videotykin kuvaa. Meillä BVG:llä on tärkeää tuoda markkinoille tyylikkäitä asuntoja laadusta tinkimättä. Kauttani voit sopia esittelyyn tai kysyä lisätietoa.